Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa seuraamaan Ilonurkkaa. Helpottaakseni teidän arjen alkua maanantaisin, mä laitan teille videot tulemaan tähän YouTubeen. Idea lähti siitä, koska mä en tosissaan ole tehnyt paljon YouTubeen mitään videoita viime aikoina liittyen arvosteluihin. Ja se on mua vähän niin kuin silleen syönnyt sekä että myös harmittanut teidän puolestanne, jotenka helpotan teidän arjen katsomishelpotusta. Mitä mä tämän sanoisin vähän, niin mä katson joka ikisen viikon aikana jonkun tietyn leffa, mitä mä en ole itse nähnyt. Ja sitten otan siitä noin semmoisen 3, 4, 5, 6 poiminnan seuraavalle viikolla, sitten aina seuraavalle viikon maanantaille. Ja merkkaan ne enimmäkseen kuvina teille, mitä kannattaa suositella teille. Koska mä rupean käyttämään paljon mun ääntä, siis näissä videoissa, vaan tulee tämmöinen niin sanottu kuvallinen versio siitä, mitä mä voin vinkata teille. Tää voitte katsoa sitten jatkossa tai mikä teitä kiinnostaa sitten näistä katsoakaan. Ja ajattelin tämmöisen kokeilla, koska mä en ole kuitenkin tämän viikon perjantaina katsomassa Tuntemattoman sotilaan uuden version. Jätän katsomatta ainakin nyt kummatkin alkuperäiset osat, koska mä haluan mennä tähän elokuvaan niin kuin silleen vähän niin kuin never heard systeemissä, niin koska tämä perustuu tosissaan tähän sotaromaaniin, joka muuta löytyy tuolta makuuhuoneen kaapin puoliskolta, mutta mä en ole vielä sitä kahtonut, anteeksi lukenut, joten mä voisin, että mulla menee aikaa sen, mä pääsen ehkä sen imuun. Mutta pitää tässä katsoa, jos mä luen sen, taitaanko lukematta, koska mitä mä jotenkin arvostoja lukenut ja kuunnellut, niin kirjan ei kannata koskea, koska leffa on itsessään hyvä. Jotenka, mikä yllätys, kotimainen elokuva on hyvä. Sitten näihin vinkkeihin vielä sen verran niin pientä pohjistusta on se, että mä oon tosissaan itse katsonut näitä leffoja. Ne on ensimmäisiä kertaa mulle ollut. Ja puolien näistä leffojen arvosteluista löytyy Letterboxdien kautta. Ja mulla on tällä hetkellä siellä about 60 arvostelua, mitä mä laskin. Ja mä eilen katsoin pari leffaa, joista toinen mun listalle tähän päätyi. Koska nimittäin tämä aikaisempi osa tästä tämän saman ohjaajan elokuvista oli mulle semmoinen, että se on ihan hyvä, mutta viime hetkellä se päästi musta irti. Ja mä en oikein enää sille nauttinut siitä. Mutta tämä toinen pääs, varmaan tietää mistä leffasta on kyse, huomaatte sen julisteen muodossa. Ja on erittäin hyvä leffa, ainakin tykkäsin siitä. Hieno tosielämän tarina. Ja hyvin semmoinen niin kuin intensiivinen ja tuntui niin kuin siltä, niin kuin sä oot itse paikan päällä. It was fucking intense. Joten mä teen tämän teeman mukaisesti tätä videohommaa. Ja tähän loppuun Halloween-projektista torstaina me kuvataan sen verran, mitä mä sanan kasaan. Ja jos meillä jää vielä ylimääräistä kuvauspäivää, me jatketaan sitä vissiin joko lauantaina tai sunnuntaina uudestaan. Ja viimeistään, jos sunnuntaina sanan kaikki purkkiin, niin näin sitten käy, että ensi viikon tiistaina, eli Halloween, me saadaan kuva tulematta ulos teille YouTubeen, niin päästä ihastelemaan sitä sitten. Ja sen jälkeen sitten viimeistään sen jälkeen tai tämän viikon aikana mä rupean suunnittelemaan uutta projektia, joka niin kuin sitten on tämmöinen vähän isompi projekti, mihin me katsotaan paljon aikaa, joka me saadaan kuvatuksi varmaan myös viimeistään talven aikanakin. Joten jos keli sallii, niin ihan ok näköinen keli tällä hetkellä, niin myös me saadaan kuvattu silleen sitä pieninä tipottaisina osina, niin me saadaan semmoinen hyvän näköinen pätkä siitä. Mä en itsekään vielä mitä me ollaan tekemässä, mutta mulla on päässä semmoinen ajatus, mitä voidaan hyötykäyttää sille, että se voisi toimia. Jotenka antakaa sille toivoa, että se tehdään sitten oikeastaan. Hope so. Ja tämmöinen tuli tilattua Sedonin kautta, ja ylipäin sain sen. Ja tässä on yhdessä kaikki 23 spede-elokuvaa. Hinta 42,90. Postikuluinen mukaan lukien tietenkin. Ja totta kai oli hankittava, koska fanitan spedejä ihan helvetisti. Jotenka hei, tässä on teille nämä vinkit. Nauttikaa näistä. Käykää tsekkaamassa niitä elokuvia, jos löytyy jostain kautta Blu-rayta tai jostakin muodossa. Ja ensi viikolla taas sitten taas uusi vinkkivideo maanantaina. Ja mä veikkaan, että mä densaan sen johonkin 6 elokuvaan. Eli mä löydän tämän viikon aikana semmoisen, mikä on oikeasti tosi hyviä. Mutta mulla on viime aikoina ollut vähän semmoinen niin kuin mielipuolinen järjestelmä systeemi oman pääni kanssa, että mä en välttämättä ihan kaikesta tykkää. Ja viimeistään nyt mä kuitenkin sanon sen nimen, eli mä katson eilen 2 Peter Bergin elokuvaa. Eli mies, joka teki tämän Eikä kaksan sairausasakki ja
ja sitä eteenpäin teki sen Battleship ja kaikki nämä muut. Niin Lone Survivor on ihan ok leffa. Mä annan kyllä sinne 4/5. Mä annan sille 4,5 tähtimäärän, koska loppupuolella se lähti vähän laukalle. Mulla se ei oikein ihan toiminut. Mun mielestä se on ihan muuten hyvä tämmönen jännitellinen sotajuttu. Ja Patriots Day löytyy tästä listalta, sen mä voin kanssa paljastaa, koska se on äärimmäisen hyvä. Mulla se niinku, it fucking hit here man, se oli niin vitun hieno. Ja sitten, mutta tää seuraava, mikä ne teki sitten Mark Wahlbergin kanssa, mun mielestä on paras niitä tekeleistä. Siinä on vain yksi pieni asia, mistä mä en tykännyt, se on yksi tietty näyttelijä, mutta voitte käydä lukemaan sen arvostelun Letterboxdien kautta. Mutta siis erittäin, erittäin hieno noin, niin, tämä elokuvan niin teko siinä elokuvassa. Mä olin niin fucking awesome. Ehkä luultavasti parhaita, mitä mä viime aikoina nähnyt, mutta en kuitenkaan nosta sitä mun suosikkilistalle, koska mä en halua sitä lähteä sotkemaan. Anyway, tämmöstä. Eli tämmönen on maanantainen sopero kaikille. Ja sanon yhden asian yhdelle YouTubettajalle. Mä oon yksi hänen suurimmista faneistaan, sekä että myös niin kuin silleen kollegamaisesti. Niin kannattaa katsoa Ville videoita. Nyt se tekee oikeasti hienoa arvostelusysteemiä. Ja olen tyytyväinen hänen työhönsä tällä hetkellä ja kannustan häntä eteenpäin myöskin elokuvan tekoprosesseissa, koska me tarvitaan tämmöisiä tekijöitä ihan ehdottomasti. Jotenka tästä lähtee viikon vinkit. Palataan ensi viikon maantaina näissä vinkkeissä, mutta kuitenkin tämän viikon aikana perjantaina viimeistään tulee Tuntemattoman arvostelu. Ja niin saa nähdä, onko se hyvä leffa sitten. Jotenka ei mulla sen kummosempaa. Moikka!